Siinä oli saksalaiset turistit ja toinen veikkaa, että Suomi voittaa vihdoinkin olympiakultaa. Me uskotaan se. Hans sanoi, että Saksalla ei ole mitään jakoa Suomea vastaan pelissä. Se käytti termiä, että for fuck's sake. Ei ole mitään. Kulma, you're gonna kill us, sanoi näin. Ja ei mitään, niillä on tässä joku oma jahti. Ehkä me lähdetään itse ajalla joku päivä, mutta se on varma, kun saksalaiset panee pirskeet pystyyn, me ollaan siellä. Joka ilta juodaan ja tanssitaan ainakin kahteen asti. Näillä mennään.